Mutkaan. Ja tuo kauraa AT-konettiin pääksi ja nyt ajautuu sitten. Nyt tulee perään pakkaa. Ja Evijärvi Markus Paananen ja nimenomaan katseet menevät tuonne Pieksämäen ja Tiimi jokerina on Pekka Kurppa ja nää sitten ollaan matkassa ja AT-kone ottaa ykköspaikka ja sitten päästä pyörähtää jälleen Kiikkarissa kakkoseksikaan kolmospaikalla pyörähtää se on Kauhajoki ja Tiinus Toni kiittää ja kuittaa ottaa tässä. Hyvin sieltä lähtee Toni Rask ja Kiikkarissa Tiinusta mutta kyllä siitä AT-koneen lopulta sitten vastaan ottaa Kiikkarissa menee kakkoseksi ja Kauhajoki kiskeytyy siihen katsoon siinä on tuo taistelu kakkoseksi Kauhajoki pyörähtää ja Piikkarissa ottaa ykköspaikan vai ottaako ei ota vaan pääsy. Mitä tekee Kauhajoki? Koittaa oikein se siinä linjaa ja mikseen mennään ja lähtee tulemaan. Ja kertaa mennään ainakin katsomaan ympäri ja se on kaatajana. Se on Team Toni Kuuden ja siellä kuljettajana Jani Välimäki. Ja sitten kaatuu seuraava ajoksi ja se on Kauhajoen kalusto. Siellä mennään puolitoista kertaa katon kautta ympäri. Pääseekö Piikkarissa tuosta? Ja sitten Vääksyvärit ja Ruopan Timppa ja nyt Kiikoisten kabiinissa on niin paljon savua, että tuskin mennään kauas eikä mennä vaan. Kiikonen jää hyvänä tuosta alkukiihdytyksestä ja ottaa täyttää kärkeen. Se on se Vääksyläiset ja sitten Pieksämäki. Ja kyllä tätä maanrakennustiimi ottaa ykköspaikan. Näin se on pääjää. Lähdetään ulkoa kiertämään Vääksyläiset. Ei niitä ja Vääksyläiset. Nokka pystytä lähtee Pellinen. Pellinen ykköseksi. Ja sitten on seuraava lausulle, kun vekaan ilmassa, mutta se on kyllä hallitsematon tuo, ja se on päässyt sinne. Ei ole vaan näin. Ja hyvin lähtee siitä Evijärvi ja matka Evijärvi ja Timo Angervisto saa semmosen kolmantena, Evijärvi neljäntenä, Vääksy viidentenä ja Pieksämäki kuudentena lähdetään tälle viimeiselle kierrokselle tuossa järjestelmässä. Meni vähän niin kuin lumilla seisään ja lähdetään ja Evijärvi kakkoseksi ja siellä käydään välillä ollaan ja käydään kylillään ja kaikki syödään. Liikkeelle Kloppo irtoaa hyvin yhdessä liikkeen kanssa ja Evijärvi pyörättää sun kylkeen ja sinne jää 3 autoa, josta ensimmäisenä irtoaa Pieksämäki, mutta pakenee omia aikojaan. Kiikonen jää sille ja hyvin näyttää lähtevän Markus Liikkään lempäänä ja leikkaa. Ja miten sitten pyörähtää Evijärvi ja se pistää pakenemuotia ja Kotti sieltä tulee. Kotti tulee kakkoseksi ja näin se sitten on, koska oli tuolla nää 4 sinne.